Terve, se olisi nyt torstai-ilta. Kello on jotain 20:29 noin suurin piirtein. Ja mä ajattelin nyt vähän tehdä tämmöstä niin sanottua ruoanlaittovideoa tähän väliin. Ja katsotaan mitä tästä tulee. Kuvausalustana toimii tällä hetkellä, niin Marki Ramonen, Dead Kennedysin ja Misfitsin bootleg DVDt. Sitten, että mä saan pysyä tämän mun puhelimen pystyssä, niin siihen auttaa nyt tämmönen pirkka sardiini kissanruokapurkki. Joo. Ja nyt mä ajattelin kokkailla semmoista pientä juttua kuin pyttipannu. Tai mä voisin nimetä se itse asiassa psykopannuksi. Psykopannu, kyllä. Joo. Joo. Katsellaan, mitä tästä tulee. Tää on todella mielenkiintoista. Mulla on tässä yksi ruokavinkki aiemmin. Ja mä muuten nostin leikkuulaudan tähän, koska toi on muuten niin saatana matalalla. Mä en tiedä, mille saatana hopiteille toi on oikeesti tehty, mutta mä mieluummin tossa työskentelen. Vitu, sieltä putosi mun vanha kiljupullo. Niin. Tästä tämä vuoka nyt sitten. Joo. Sitten me tarvitaan tästä sipuleita. Tai sipuli. Tää on ihan perseestä, ei muuta sinulla mitään käsissä. Ja sitten täällä on jokunen peruna. Katsotaan nyt vähän. Kuvailemaan tulee mitäkin. Ja sitten täällä olisi näitä porkkanoita. Näitä mä ajattelin pari soveltaa tuohon systeemiin. Sitten kun mä olisin tajunnut, niin mä olisin kuorinut jo valmiiksi. Koska toi on nyt aina yhtä helvettiä. Näitä nyt ainakin yksi makkara. Mitäs muuta sitten? Hetkinen hetki. Ai niin. Parikynttä valkosipulia, se on ihan jees. Oliks tuolla vielä jotain muuta? Ei kai. Levyn päälle 250 astetta. 225 astetta, anteeksi. Kuorimaveitsi. Laitetaan tässä nyt ihan ja kaksi pari perunaa. En tiedä, mun on pakko kurkata. Näkyyks tosi jotain? Ilmeisesti joo. Kuoritaan muutama peruna näin aluksi, että me saadaan nuo kaikki tuohon sovitettua tuohon vuokaan. Sovelletaan ne perunan määriä sitten sen mukaan, että kuinka täyteen toi tulee. Ja tosiaan mä käytän nyt tuommoista koominun makkaraa sen takia, koska no jotain kapanosseja, mä en saa vittu nyt kuorittua sillä lailla nätisti. Siis kuoria pois ja se on aina semmoista saatanan tappelua. Nyt on muuten, nyt on asenneperuna. Mä aina kironnut, kun noi perunat meni saatanan pieniin, mutta nyt on jumalauta mikä jotikka. Mä en tiedä kuinka mitä mun ääni kuuluu nyt tästä näin, mutta mä voisin kertoa nyt samalla sitten näitä viime ajan kuulumisia.
tosiaan noin Halloween-bileet meni ihan ok. Et siinä ei nyt mitään ihmeellistä ollut. Tosin siellä kävi semmonen pieni vahinko. Pieni vahinko, ei tosin meikäläiselle, mutta sen ansiosta nyt sitten meidän treenit on hetken jäissä. Voisi sanoa näin, että sairastapauksen takia. Ja viime viikonloppu sitten, se meni aika sekavissa merkeissä. Eli kävin tosiaan tossa noin perjantaina paikallisessa kaverin kanssa. Muutamalla. Siis miehen muutama, sehän on niin kuin... Sehän on vähintään 8, mä en muista kuinka paljon mun meni, mutta rahaa meni kuitenkin ihan saatanasti. Ja sit siellä oli vielä toi, iski toi vitu happy hour, eli hanaoluet, tai hanajuomat, 3,50, ja totta kai sitä piti sitten hamstrata, kun tulee niin vitu halvaksi. No kyllä siinä vittu tietää, että miten siinä sitten käy, kun alkaa noita halpoja juomia hamstraamaan. Niin rahaa meni sitten kahta kauheemmin ja tuli myös känniin kahta kauheemmin. Se oli siis perjantai ja sitten tosiaan sinä iltana mä piipahdin vielä kaverilla ihan vitu sekavassa tilassa. Sen jälkeen kun mä olin tullut niin kotiin juomaan lisää kaljaa, mä kävin kaljakaupassa ennen baarireissua. Ja mä jätin sen tiskin taakse kummittelemaan ja sitten mä tulin kotiin juomaan kaljaa, sitten mä kävin taas kaverilla. Sitten mä tulin taas kotiin juomaan kaljaa ja lauantaina menin sitten taas kaverille. Siellä meni ihan ok. Kalja virtas ja kaikilla oli hauskaa. Toivottavasti ei pelkästään meikäläisen kustannuksella. Ja vittu, mulla oli hirveet tärinäkrapulat päällä, kun tos noin sitten itseasiassa koko sunnuntain ja maanantain. Mä kävin sunnuntain nopeasti kaupassa ja mä en koskaan nähnyt, että mä oon tuntemattu, että ihmiset kattonut niin myötätuntoisesti kuin silloin, kun mä tärisin tuossa kassajonossa. Mulla oli siinä joku makkarapaketti ja sitten muutama krapulakalja messisi. Voi et. Porkkanat voisi kuoria tässä välissä. Muuten on viikko mennyt ihan jees. Oho, nyt toi saatana kuori hyppäs makkaran päälle. Pois minun makkarastani. Ilkeä kuori. Ilkeä ja kuori. Niin tosta tuli mieleen, että nyt saatiin sitten viimeinkin toi meikäläisten EP tänne tupeen. Mä värkkäilin siihen toisen kansikuvan, vaikka mä mitään saatanan piirtäjä ole. Niin sanotun kansikuvan. Ja no, se nyt kelpas kaikille, niin mikäs siinä. Vittu, mä väkersin yhteensä 18 tuntia, koska toi niin sanottu piirustusohjelma, mitä mä käytän, se on siis Flash MX 2005, mitä alun perin tarkoitettu animaatioiden tekoon. Se kaatuu liian jatkuvasti, kun se ei oikein Windows 7 ymmärrä. Ja mä sain aloittaa toi ihan vitu monta kertaa uudestaan. No, 18 tuntia meni, niin mulla oli sitten valmis juttu. Tos noin ja... Tupeen toi saatiin tosiaan edellispäivän sitten. Et käykää vaan tsekkaamassa vittumaisa, kun mä jakan vartijat YouTubesta. Sieltä löytyy kaikki biisit erikseen sitten koko EP. Kokonaisuudessaan niin kuin ihan yhtenä videona. Mulla jää jääkaupin ovi auki.
ei tässä muuta niinku mitään ihmeempää ole, että nyt on torstai-ilta ja viikonloppusuunnitelmia ei nyt ole tällä hetkellä. Mulla oli alun perin tarkoitus, kun tuolla Montussa olisi ollut pari bändiä, niin mennä kattoo niitä, mutta ne peruntui vähän niinku, no sanotaan, että sairastapauksen takia. Ja sekin jäi nyt sitten väliin, niin menee sitten varmaan ihan kotona kummitellessa toi viikonloppu, tai ainakin täällä Harjavallassa. Ja tänään kävi sitten kaupasta hakema Selviksellä kissanmaitoa viikonlopuksi. Tuo tuli joku muija vastaan ja sieltä oli koira kadonnut. Ja mä sitten tein vähän pidemmän lenkin, kun kävelin takas kaupasta. Ja mä ajattelin, että jos mä olisin sitä koiraa nähnyt, mutta eipä näkynyt. Toivottavasti nyt löytyy jostain, eikä joudu vääriä ihmistä kynsiin. Joo, mä tiedän, se on tosi niin kuin jotenkin mielestä varmaan helvetin huvittavaa, että meikäläinen huolehtii jonkun tuntemattoman henkilön koirasta, mutta noin paljon siis, mutta ei tätä oikein voi ymmärtää muuta kuin semmoset tyypit, kenen vieläkin on lemmikki. Mä oikeesti ei säälliksi jäi hämäämään toi, mutta toivottavasti koiraparka pärjää sitten tuolla noin kaiken maailman ihmisiä liikkeellä ja ei toi nyt niin hirveän lämminkään ole. Tai on siellä aika lämmin, mutta siis sillä lailla, että jos et ulkon vaikka viettämään yönkin, niin kyllä se varmaan koirallekin aika vittumaista on. Lisätään meitä vähän tuonne noin välillä. Voitais pieltää vähän sipulia tähän. Mä en oo tosiaan mikään saatanan kokki. Mä olen vaan tämmönen harjaalainen retku. Ja mulla on, ei muuten yhdelläkään psykolla saisi olla näin tylsä reitti. Millä helvetillä tällainenkin saatana ihmisiä teurastaa, kun tämmöisellä veitsellä ei saa sipulia saatana pilkottu. Tää on ostettu muuten paikallisesta romukaupasta. Ihan hyvä ja halpa veitsi. 2 viikkoa meni, mitä oli sit saatanan tylsä. No, sopii vähän niinku meikäläiselle, mutta sekin on vähän tämmönen saatanan tylsä tyyppi. Nyt mä tökin koko ajan tuota saatanan porkkanaa tossa. Ja joo. Mulla oli jotain muutakin vielä mielessä. Mitenköhän se mahtoi olla? Hetkinen. Vittu, mulla on liian pieni toi vuoka, se alkaa tulla jo täyteen. Tässä on pian muuten kaikkea muuta niin kuin enemmän kuin perunaa, mutta no, tää on psykopannu. Niin, noista koulujutuista piti vielä sanoa. Meikäläinen nyt viimeinkin joutuu. Mä huomasin, että on yhden koulun hakuaika päättyy ensi viikon perjantaina, joten mun on laittava nyt paperit sitten vetämään viimeistä ensi viikon aikana. Joo, saa nähdä sitten, koska tulee pääsykokeet eteen ja pääseekö mä sinne yleensäkään, mutta se olisi ihan vitu jees, jos mä pääsisin. Sitten pääsis sitten joskus noihin palkkatöihinkin. Ja näin edespäin. Mä tosiaan ajattelin hakea lähihoitajan alalle. Nyt mä voisin kertoa. Katsotaan, mitä tapahtuu. Ei, nyt tämä meni väärään.
tykkäräs porkkanoista, mutta leikot nää päät irti, mä en tiedä minkä takia. Ehkä mä oon vaan tämmönen tyyppi, mikä tykkää leikata päitä irti. En ole silti muslimi, enkä kuulu isikseen. Niin, isiksestä tuli mieleen, että nyt on muuten sunnuntai isänpäivä. Muistakaa se. Mut joo, tässä pitää nyt porkkanaa sitten, täällä iloisesti. Ihan sama kuuluu vittu naapuriinkin, että täällä pilkotaan porkkanaa. Kukaan ei voi sanoa ainakaan, että syösi valmis ruokaa tai että äiti kävis laittamassa ruuat meikäläiselle. Että sellaista. Tänään meikäläiset pyydettiin tuon pizzamestareille pizzalla, mutta mulla on sen verran epäsosiaalinen olo, eikä mulla ollut silloin nälkä. Niin oli pakko skipata nyt sitten. Tänne jatkuvasti jaksaa ihmisiä nähdä. Vastahan mä lauan tänne tosiaan niitä näin. Tää on mennyt ihan kitaraa soitellessa ja omasta olosta nauttiessa tämä viikko. Katsoa sitten, mitä viikonloppu tuo tullessa on. Huomennahan on tosiaan jo perjantai. Mä oon elänyt nyt jostain syystä. Mä oon elänyt keskiviikkoa tässä koko ajan, mutta se on vähän tämmöistä, kun on toimettomana, niin menee päivät sekaisin. Hetkinen. Miten ne on ne valkosipulit? Menikö se tonne jo? Menikö ne kokonaisen vai menikö ne? Voi jumalauta. Ei niitä. Ei jumalauta, ei niitä ole missään. No ihan vitu sama. Syöpä ne sit kokonaisina vai paloina? Yhtä hyvää se on kuitenkin. Kyllä mä vielä yhden perunan purkon tonne. Minäkin alkaa pian pehmeenemään niin kuin meikäläisen pää. Tästä nyt tuli tosiaan vähän tämmönen erilaisempi video. Tai no erilainen ja erilainen, mutta mä en jaksa nyt aina omaa kumaa pärstäkään kuvailua. Tää ei voi sanoa kuvailla tätä myöskään videolla. Sitä paitsi höpinä menee paljon luontevammin, kun tekee jotain samaa. Tehdään jossain vaiheessa Elvis-tsekkaus, kunhan saadaan tää. Toi uuni muuten lakkas pörisemästä, eli se on nyt sitten ihan kondiksessa. Eiköhän se ollut siinä. Nyt mä vähän myyhennellään tätä vielä tässä näin ja sekoitellaan näitä aineksia. Ja sitten tuleekin tämä paras osuus eli maustamisvaihe. Katsotaan mitä kaksi mitä täältä löytyy. Nyt sit maustamisvaihenne. Mä käytän nyt kaksi tämmöstä jauhelihamaustetta, vaikkei tästä jauhelihaa olekaan. Mä laitan sitä tohon noin päälle. Sit mä tykkään taas vähän hämmentää tätä. Nähän on tosiaan taas semmonen safka, et kun noit tarpeeksi pitää uunissa, niin sehän valmistuu nyt ihan ilman mitään keittämistä tai vastaavaa. Ja sit laittaa tämmöstä grillausmauste. Ja sitten maustepippuri. Tuollaista systeemiä. Tuossa onkin muuten
ei olekaan ainoat mausteet, mitä mulla on. Pitää vielä katsoa, tuolla jääkaapissa on vielä joku puteli. 2 minuuttia saatana auki. Ei, kyllä sieltä jotain. Jotain lirisee sentä. Jääkaapista mä otetaan sitten tämmöstä. Täällä on muuten, se katas tää sama. Siinä on tosiaan levitettä ja sitten tämmönen saunapalvikinkkusysteemi. Ja sitten on yksi täyspaketti. Kapanos, juustokapanossi. Sitten on yksi avattu paketti, missä on 2 vielä muuta tarvitaan. Sitten täältä löytyy vielä tuota makkaraa. Ja sitten on riisipiirakkaa. Lauantai-makkaraa. Ja sitten vähän sinappia ja sitten on juustoa. Sitten on keitettyä kananmunia, mä keitin noin jo valmiiksi. Joku kertoi, ja siinä on näköjään jotain vanhoja silmätippoja. Jos noin vetäisi, niin tulisikohan siitä känni. En tiedä. Sitten tulee tosiaan perunat ja sipulit. Tätä mä ajattelin seuraavaksi lisätä. Tää on tää, mitä mä oon paljon jo mainostanut, eli sabu chili-systeemi. Tota pitäisi ostaa jossain vaiheessa lisää. Tuolla on muuten pari täyttä pakettia leipää vielä. Eli ei tässä nyt olla nälkään kuolemassa. No tää on jotain 5/10 systeemi. Niin. Sitä tarvitsisi sitten säästellä. Ei ole tulista. Sitten mä oon tykännyt laittaa tähän päälle vielä, niin ei tolu. Ei jumalauta. Ei tolua sentään, vaan tämmöstä. Se on näköjään rapsiöljy. Mikä muuten ero on rapsilla ja rypsillä? No öljy kuin öljy. Mä oon heittänyt tätä vielä tähän päälle yleensä. Sillä ei sopivasti. Niin se tuo vähän väriä tohon. Ja sit vaan uuni auki ja tää nyt saa olla tuolla sitten, mitä mä sanoisin, jotain 40 minuuttia viiva tunti. Pitäisi kokeilla, että koska ne on jo kypsynyt, mutta mitäs sitten se ihmeempää. Sitten tehdään vielä Elvis-tsekkaus tähän väliin. Haluatko sä uuni? Tai jos mä teenkin Hitlerit ja lähet, laita sun kaasukammioon. Joo, ei mitään näihin kuvia, näihin tunnelmiin. Palaillaan asiaan taas joskus. Morjes!